Meitä kaikkia askarruttaa kysymys, millainen on tulevaisuuden suomalainen ja tulevaisuuden Suomi. Oma tulevaisuus on kiinni itsestä ja kansallinen tulevaisuus on kiinni meistä kaikista. On tärkeää muistaa, että meistä jokainen viettää koko loppuelämänsä tulevaisuudessa. No niin, mitä sinä aiot tehdä Suomen kansallisen tulevaisuuden hyväksi? Kuules nyt! Herää! Herää nyt! Saatana. Vastaa kysymykseen, millainen on Suomen tulevaisuus ja miksi? Se on... Kuka vittu sä oot? Suomen tulevaisuus on myös sinun vastuullasi. Joo. Miten sinä aiot parantaa Suomen tulevaisuutta? Hei! Herää! Mitä? Miten sinä aiot parantaa Suomen tulevaisuutta? Me pois. Hei! Nyt skarppaa vähän. Mitä mä tiedän? No mikä on sun mielipide? Kerro sun mielipide. Ihan vitu sama. Onks tuo sun kännykkä? Ei ole Nokia. Hävettääkö? Voi helm. Eikö teknologisella kehityksellä ole mielestäsi mitään sijaa Suomen tulevaisuudessa? Onko Suomen tulevaisuus sinulle liian kallis? Meistä jokainen on pakotettu henkilökohtaisiin uhrauksiin Suomen tulevaisuuden kehittämiseksi. Mitä sinä olet valmis tekemään Suomen tulevaisuuden vuoksi? Mikä osa yrittäjyydellä on tulevaisuuden Suomessa? Vittu. Mikä osa yrittäjyydellä on tulevaisuuden Suomessa? Keskitypä vähän nyt. Skarppaa. Mikä osa yrittäjyydellä on tulevaisuuden Suomessa? Vittu tää... No, millainen kuva tulevaisuuden suomalaisen pitäisi antaa itsestään ulospäin? Millainen... Mitä? Nyt on varmaan hienoa. Sä oot oikein valioyksilö. Mitä menee? Kansakunnan tulevaisuus on taattu.